Tällainen vähän erikoinen pyörä voidaan helposti varastaa. Ja viileänä viisi. Ei hassumpaa. Se on varastettu. Ei hassumpaa. Minä tulen tänne muutamaksi päiväksi lapsen. Mietittiin sitä, että miten... Millaisia uusia räppäjäseikkailuja voisi olla? Et mikä tavallaan, mitkä olisi sellaiset uudet raiteet, mihin voitaisiin mennä? Ja yksi tärkeä uusi raide on se, että tämä ei perustu mihinkään kirjaan tai elokuvaan, vaan Sinikka ja Tiina Nopola ovat käsikirjoittaneet aivan suoraan tätä elokuvaa varten tämän käsikirjoituksen. Eli katsojat, lapset eivät nyt tiedä, mitä tapahtuu kirjoista. Et juonen käätteet on täysin ennalta arvaamattomia, eikä sitä ole voinut ikään kuin ennen lukea kirjoista. Se on yksi tärkeä asia. Sitten on sellainen, että mehän oltiin ykkösessä paljon kotona ja nimenomaan se kotimiljö oli se, mitä me kuvattiin. Nyt me lähdetään nimenomaan pois sieltä räppäjien kotitalolta ja kierretään pitkin Suomea erilaisilla menopeleillä. Niin kuin elokuvassa tavallaan pitkin Suomea, mutta oikeasti ollaan tässä Suur-Helsingin alueella. Ja sadun maailmassa, toisin sanoen paikat vaihtuu aika eri tavalla kuin mitä oli ykkösessä. Sitten ehkä semmoinen tosi tärkeä asia kanssa, että meillähän on eri näyttelijät Riston ja Nellin rooleissa. Koska Risto ja Nelli, nämä edelliset, ovat nyt teini-iässä, eivätkä mitenkään olisi voinut näytellä 11-vuotiaita. Ja se ehdottomasti haluttiin pitää, mikä on kirjoissakin, että Risto ja Nelli eivät koskaan vanhene, ne ovat aina 10-11-vuotiaita. Että siksi on uudet Risto ja Nelli, jotka toki ovat samantyyppisissä vaatteissa ja samannäköisiä, mutta ihan tietoisestikin luonteeltaan vähän erilaisia. Että kun ykkösessä Risto oli hirveän ujo, ja Nelli ei oikein ymmärtänyt sitä ja oli vähän silleen, niin kuin, ei niin hirveän myötäilänyt hänen kaikkia tunteitaan, niin nyt Risto ja Nelli on enemmän ystävyyspari. Risto uskaltaa jo kiukutellakin ja näyttää tunteitaan. Ja Nelli taas toisaalta ehkä ymmärtää vähän paremmin tietyissä asioissa Ristoa, kun hän on hänen kanssaan enemmän ollut. Et myöskin vähän erityyppiset on nämä luonteet näillä Ristolla ja Nellillä tässä tarinassa. Kyllä pärjätään, kyllä pärjätään, kyllä varmasti pärjätään. Miten sut löydettiin tähän Ristoräppään päärooliin? No, mun äiti etti mulle ja mun siskolle niinku elokuvia, että onko näitä niinku mahdollisuuksia päästä vaikka koekuvauksiin jonkun leffa. Ja sit se ilmoitti mulle, että nyt olisi tulossa Ristoräppää ja kakkonen. Ja sitten sanoin, että haluaisinko mä sinne koekuvauksiin. Ja mä sanoin, että innostuin heti ja sanoin, että ehdottomasti haluan.